Jyväskylän Fenix ry perustettiin ja rekisteröitiin 20 vuotta sitten. Se on venäjänkielisten yhdistys. Yhdistyksen päätavoitteet: auttaa venäjänkielisiä maahanmuuttajia integroitumaan suomalaiseen yhteiskuntaan, edistää venäjänkielisten maahanmuuttajien hyvinvointia ja elämänhallintaa, ehkäistä syrjäytymistä, edistää venäjänkielisten maahanmuuttajien oman kulttuurin ja kielen säilyttämistä, edistää kulttuurien välistä yhteistyötä, kohtaamista ja vuorovaikutusta sekä antaa mahdollisuuden muiden kansallisuuksien edustajille tutustua venäläisten kulttuuriin ja keskustella venäjän kielellä. Jyväskylän Fenix ry toimii aktiivisesti Jyväskylässä ja myös auttaa erilaisia kansalaisia ymmärtämään toistensa ajatusmaailmaa ja saattaa heidät yhteen kulttuurieroista huolimatta. Yli 2 vuotta yhdistyksessä aktiivisesti on toiminut kuororyhmä ja kansantanssiryhmä. Hyvinvointiryhmä ja art-terapia toimii kerran viikossa Huhtasuolla. Akvarellimaalaus aloittelijoille maahanmuuttajille toimii yli 3 vuotta. Tarkoituksien toteuttamiseksi yhdistys myös järjestää ja toteuttaa kaksikielisiä kulttuuri-iltoja, juhlia ja tapahtumia, perhepäiviä, kerhoja ja kursseja, lasten päiväleirejä ja nuorten kesäleirejä. Tarjoamme myös tietoa Suomesta, neuvontaa ja ohjausta 2 kielellä. Yhdistyksen kohderyhmänä on venäjänkieliset maahanmuuttajat sekä venäjän kielestä ja venäläisestä kulttuurista kiinnostuneiden suomalaisten eri-ikäiset ryhmät. Yhdistyksen jäseneksi voidaan hyväksyä henkilö, joka hyväksyy yhdistyksen tarkoituksen ja noudattaa yhdistyksen sääntöjä. Jäsenmaksu on 15 € vuodessa, nuorille ja eläkeläisille 10 € vuodessa. Tällä hetkellä yhdistyksellä on noin 200 jäsentä. Voitte liittyä Fenixin jäseneksi ja osallistua yhdistyksen toimintaan. Yhdistyksen työ perustuu vapaaehtoisuuteen. Jokainen yhdistyksen jäsen osallistuu toimintaan omien voimavarojensa mukaan positiivisessa hengessä. Yhdessä meillä on paljon enemmän mahdollisuuksia. Кто правый, кто левый, пошли. Хей-хей! Так, ну все. И как всегда поклонимся. Низкий поклон. Оп! Так, все.